Tässä on positiivista totta kai se skaalattavuus, että jos meille tulee uusi toimipiste, niin meillä ei tarvitse olla mitään muuta kuin uusi vaaka liittää samaa järjestelmää. Se skaalautuu todella helposti siitä eteenpäin. Lielaiden Mauri, Remeon Refining-liiketoimintajohtaja, vastaan siis Remeon kaikesta materiaalin käsittelystä ja sen jalostuksesta. Remeo on Suomen johtava ympäristöpalvelualan yritys, joka tuottaa jätehuoltopalveluita suomalaisille asiakkaille käyttäen viimeistä teknologiaa ja uusimpia ratkaisuja. Yhteistyö M-Scalesin kanssa lähti käyntiin oikeastaan meidän yrityskaupastamme, missä me ostimme Dedete Ympäristöpalvelut Oyn. Remeolla on ollut käytössä vaakoja jo pitkään, mutta vaakajärjestelmänä me ei olla käytetty M-Scalesia ennemmin. Ja me haluttiin yhtenäistää ja haluttiin keskittää vaakapalveluita. Päädyttiin ratkaisuun, jossa meidän kaikkia vaakoja hoidetaan etänä Tampereen Ruskosta käsin. Lähdettiin saman tien nopealla aikaikkunalla viemään tätä eteenpäin. Me pysyttiin joka paikassa aikataulussa, kaikki tiesi mitä teki. Me löydettiin toisemme totta kai niin ekonomisesti kuin myöskin toiminnallisesti. Me on saatu M-Scalesin kautta se yhden luukun periaate, mitä me haimme. Pystytään sitä kautta tuottamaan itsellemme dataa, jota me voidaan analysoida myöskin talon seuranta mielessä selkeästi paremmin kuin ennen. Perinteiset vaakajärjestelmät, niiden suuri heikkous meidän näkökulmassa on se, että palveluita lisätään, muutetaan hyvin kiinteäluonteisesti pitkällä varoajalla. Ja me tarvitaan muutoksia nyt, heti. Ja siihen me ollaan löydetty nyt oikeanlainen ratkaisu M-Scalesin kanssa. Oikeastaan ei mulla ole muuta positiivista sanottavaa tästä yhteistyöstä ja tuosta järjestelmästä. Totta kai aina kun puhutaan jonkinlaista IT-ratkaisusta taustalla, se ei ole koskaan valmis. Sehän paranee ja paranee joka päivä. Me annetaan palautetta, kehitysideoita, sitä kautta M-Scales voi parantaa omaa tuotettaan ja molemmat hyötyvät siitä.